Hyvää sunnuntai-iltaa. Mä olen nyt itseni kanssa ihan uudessa maailmassa ja opettelen elämään tämän tekniikan kanssa. Viimeisen päälle hiottu esiintyminen, hiotut tekstit, ihmisyyden poistaminen ja etukäteen sen miettiminen, mitä yleisö on kykenevä tänään kuulemaan, asettaa mun mielestä ihmisen sellaiseen asemaan suhteessa toisiin, jonka kanssa mun ei ole hyvä olla. Mä kirjoitan blogini suoraan, enkä niitä juurikaan jälkeenpäin hio, mutta asettaakseni itselleni uuden haasteen, ajattelin kokeilla miltä tuntuu, että kun tulee asiaa, niin tartunkin asiaan tätä kautta. Opettelen käyttämään tekniikkaa ja kokeilen miltä tuntuu, kun asia tulee tässä hetkessä minulta suoraan sinulle. Hiomatta, muokkaamatta, poistamatta, mitään lisäämättä. On upeata olla uudella mantereella. Katsotaan, mitä tästä tulee.